Heippa! Mä oon vihdoin saanut uuden mikin. Se on mulla täällä. Tää on siis... Mäpäs näin lähempää. Tää on ihan tällainen pikkunen nappi, minkä saa sitten lipsulla tähän rinnuksiin kiinni. Ja toivottavasti tästä on nyt hyötyä. Tää ei maksanut edes paljon. Tää oli tuolta verkkokaupasta taisi olla. Ja ihan oisko tää ollut 30. Että ihan, jos tämä toimii, niin ihan super, ei mitään super, vaan olisi pitänyt ostaa ennemmin. Ja sitten se, mitä mulla oli ihanaa asia, niin mä oon kattanut Makeup Geekin tuotteita niin kuin kauan. Ja haaveillut ja halunnut. Ja todella niin kuin, ne on ollut niin kuin aina sellaisia, että sitten kun mulla on rahaa, niin sitten mä tilaan noita. Mutta nyt mä huomasin, että niitä saa tuolta BeautyPaystä ja siellä on aina ilmaiset toimituskulut ja mun käsittääkseni siinä kaupassa ei ole tullivaaraa, mä en ole ihan varma, mutta mullakin maksoi nää taas yli sen 20 jotain rajan ja silti niin kun ei, eikä mulla ole sieltä tullut ikään tullia. Ja, mutta siis Jaclyn Hill on näistä puhunut. Ja tietysti Makeup Geekin se oma, onko se Marleena. Ja sitten vielä Iida Amandakin puhui näistä, eli IAMU. Niin sitten mä olin niin kuin, että that's it, mä menen tilaan niitä. Ja mä olin tosiaan nähnyt ne jo siellä aiemmin, mutta sitten vielä IAMU teki tosi hyvän sellaisen videon, missä se svatsaili niitä kaikkia, niin siitä sai niin kuin vähän käsitystä kanssa, että mitä niin kuin. Ja myöskin Jaclyn Hill ja tämä Makeup Geekin Marleena ja sadat muut on niin kun, voi ihan YouTubesta hakea, että Makeup Geek Swatches, niin tulee videoita, voin kertoa. Ja tässä on mun ihanuus. Ja joo, tämä ei todellakaan ole täynnä. Mutta mä sanon nyt, mitkä mä valitsin ja vähän, että miksi. Ja mä voin näitä kanssa swatchailla, kun näitä nyt on nämä huikeat 5 kappaletta. Eli siellä on näitä Z-paletteja ja mulla on se iso musta ja siinä mulla on Avonin luomivärit ja sen mä tilasin tuolta Cosmetic for Less, eli kosmetiikka nelonen, eli for ja less. Ja se oli saksalainen kauppa ja sieltä toimii ihan hyvin kanssa ne toimitukset sun muut. Mutta nyt mä katsoin, että nämä oli pikkasen niinku edullisempia tuolla BeautyPays, niin mä otin. Ja sitten tietysti tällaisen ihanan zebran kuvioisin, koska mulla oli jo se musta. Ja mä ajattelin, että mä otan tähän palettiin tällaisia niin kuin zebran värisiä. Zebra? Sanonko mä äskenkin zebra? Siis tää on panteri tai joku. Gepardi. Tai joku. Sanonkohan mä silloin ennemmin jo zebra? No, pahoittelut. Tää siis ei ole zebra, tää on panteri. Tai gepardi. Tai leopardi. Ja tähän mä kerään tosiaan tähän sävyisiä luomiväriä. Ja löysin nyt ekalla kertaa tällaiset ihanuudet. Ja tää paletti taisi olla 10. Mullahan on kuittikin tässä. Nää on nyt puntana nää hinnat. Mutta mä muistelisin, että tää olisi ollut 10 euroa tää paletti. Ehkä vähän alle. Ja sitten näitä saa ostaa niin kuin aina per nappi. Ja ne oli 6,5 euroa tai 6,40. Se vähän vaihtelee aina punnan tai jonkun kurssin mukaan. Ja ne tuli jokainen siis tällaisessa omassa pahvipakkauksessa ja tuosta näki sitten läpi sen värin. Ja tosiaan kaikille oli oma paketti ja täällä tuli Z-paletistakin, niitä on siis kaiken kokoisia ja näköisiä ja värisiä, taisi olla ihan keltaisia, punaisia. Zebrasta en tiedä, mutta panteria oli ainakin, mä menisin taas sanoa zebra. Mutta katsotaan siis näitä vähän, mä aloitan täältä ja menen tänne. Ei vaikka mä aloitan tästä vaaleimmasta. Ja oli siis tämä. Ja tämän nimi on Shima Shima. Ja
tämä oli niin kuin tosi monella videolla. Tämä on ihana tällainen korostussävy. Ihan huikea pigmentti näissä. Nämä on siis tosi hyviä. Ja näissä on magneetti tämä, että ne saa ihan tänne sitten popsauttaa takaisin ja mihin kohtaan haluaa. Ja sitten mä otan tuon seuraavaksi vaaleimman. Mä otin I'm Peachless. Olen persikaton. Toivottavasti nuo nimet näkyy tuossa. Ja tää on sitten ihana sellainen. Voi laittaa ihan koko luomellekin tuollainen persikkainen. Kiiltävä, aivan ihana. Siis mun yksi lempparisävy. Ja sitten seuraavaksi vaalein on tällainen Cosmopolitan. Ja koitetaan sitäkin tuohon. Tätä mä haaveilin vähän sitten niin kuin ehkä ulkonurkkaan tai myöskin koko luomelle. Nää sopii niin ihanasti yhteen nämä sävyt. Että. Ja tässä oli ihan järkyttävästi tuota pigmenttiäkin tässä Cosmopolitanissa. Ja sitten seuraava, otetaan nyt tää tummin, tää on Steampunk. Ja mä otan sitä vaan pikkulillillä, koska tää on tosi tumma. Mä oon näitä jo vähän kokeillutkin. Ja tää on ihana, tuolla on se vähän niin kuin heijastelee eri sävyjä. Ja aivan ihanasti sopii taas yhteen. Ja sitten mä otin yhden mattasävynkin. Tää oli mokka. Mosha. Ja tosiaan tällainen. Tää on aika. Onko tää lämmin ruskea? Mä en niistä oikein tiedä, mutta mun mielestä tää on aika lämmin. Ja mä ajattelin tätä niinku tuonne ihan luomivakoon, että saa sitten häivytellä ja saa sellaista lämpöä silmiin. Ja sitten voi laittaa oikeastaan mitä tahansa noista muista. Shimashima mä otin vähän niin kuin korostukseen. Ja tää mokka sitten. Tätä mä ajattelin, että tää voisi mennä kulmakarvoillekin, kun olisi ihana, kun olisi yksi sellainen paletti, millä saisi niin kuin, saisi korostettua ja sitten varjostettua kulmakarvat ja nuota myöskin koko luomelle tai sitten varjostuksiin. Ja mulla on niin kuin vakaa aikomus sitten kerätä tämä paletti täyteen. Että ja mulla on pakko mielellä lievä, tosi lievä, ei mitään vakavaa, että niin kuin lähtee vaaleammasta ja sitten menee tummempaan nämä. Ja tähän tosiaan mahtuu vielä 1, 2, 3, 4. Ja ne mä aion tilata tässä piakkoin, kunhan mä osaan päättää, että mitä mä niistä ihanuuksista otan. Mutta sitten taas, jos ottais sen ison paletin, minkä mä kuitenkin lopulta sitten ostan sen isonkin, jos en mä sitten, en mä niitä avonia tyhjää. Eli mä varmaan joudun ostaa ison paletin ja siihenhän mahtuu sitten hieman enemmän näitä, mutta näillä mä pääsen nyt alkuun ja kokeilemaan ja jatkan haaveilua, että mitä mä sieltä ostaisin. Siellä oli ainakin mä Iidan videossa näin, se musta oli niin kuin tosi musta. Olikohan sen nimi Corrupt, niin se voisi olla ainakin yksi sellainen, mikä kuuluisi tähän palettiin. Ja sitten jotain, jos tuohon tulisi musta, niin ehdotelkaa sitten, jos teillä on näistä jotain hajua, niin mitkä sitten, mitkä kolme mä vielä tarvitsen. Ja sitten näistä paketeistakin näkee, eli mä tilasin kahta eri tyyppistä. Toinen on vaan ihan pressed eyeshadow pen. Ja toinen on Duochrome eyeshadow pen. Ja nämä Duochromet on tosiaan tällaisia, että ne heijastelee vähän eri sävyjä. Ja mulla taisi olla nämä, niin kuin tämä ja tämä taisi olla sitä Duochromea, eli Steampunk ja sitten tämä I'm Peachless, olen persikaton. Eli mun mielestä ne oli sitä. Mä en ole ihan varma, koska tääkin on aika kiiltävä tää Cosmopolitan. Mutta mä luulisin, että nämä kaksi olisi niitä näitä Duochromeja. Mutta
jatkoa siis seuraa. Jättäkää kommentteja, mitä mä vielä tarvitsen, koska mä en ehkä osaa niistä päättää. Mutta tähän asti, so far so good, ihana, tykkään tosi paljon. Ja nähdään taas seuraavassa videossa, heippa!